Tällä kertaa mä ajattelin kuvaa teille video, missä mä vähän pilailen mun kaverin kustannuksella. Mä siis kuvaan tällaisen Lyrics Prank-videon, mikä on ihan super suosittu tällä hetkellä esimerkiksi Jenkeissä ja Briteissä, mutta mun mielestä Suomessa ketään ei ole vielä tehnyt tätä. Tän koko videon idea on siis se, että mä lähetän mun kaverille pelkkiä laulun sanoja tekstiviestillä. Esimerkiksi silleen, että olen kaivannut sinua Kyllikki. Tuure, kuka ihmeen Kyllikki? Mistä sä oikein puhut? Kun kohtalon tuuli. Mä testasin äsken 3 eri suomalaista biisiä ja varmaan 7 eri henkilölle. Ja mä jäin joka kerta kiinni. Siis mä en tiedä, johtuuko se siitä, että suomalaiset biisit on jotenkin tosi runollisia. Tai että se ei ole sellaista puhekieltä. No en mä tiedä, mutta ainakin mä nyt jäin joka kerta kiinni. Sitten mä olin jo silleen, että okei, mä luovutan, että mä en tee tätä videoa. Paitsi, että mä sain ihan superhyvän idean. Mä ajattelin, että mä käännän englanninkielisen kappaleen Treat You Better sanat suomeksi, niin sit se ei ehkä ole tietysti silleen, sitä ei heti tajuta, niin tietysti I'm so smart. Tän kappaleen nimi on siis Treat You Better, ja nyt me käydään katsomassa, miten mun varattu kaveri reagoi, kun mä kerron sille, että mä olisin sulle parempi kuin sun oma poikaystävä. I won't lie to you. Ai hä? I know it's just not right for you. Ai Pekka, kuini, miksi laitat normiviestiä, laitat VA? And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. Onko mukaan sanonut tolleen? Mitä vittua sä nyt selität? And you're spending all your time in this wrong situation. Miten niin väärässä? Ootko okei? Okay? I know I could treat you better. Siis, anteeksi, mut mä en oikein ajattele sua sillä tavalla. Enkä ymmärrä, miksi nyt sanot, että Pekassa on jotain vikaa. Kun just yksi päivä puhuttiin ja olit ihan eri mieltä. Ja siis, mitä vittua tapahtuu? And any girl like you deserves a gentleman. Okei. Tell me why are we wasting time on all you wasted crown? En mä oo itkenyt. Mitä mä oon nyt itkenyt? Miksi sä puhut tolleen vammaisesti? Voitko lopettaa, toi on niin outoa? When you should be with me instead. Sun kanssas? Mitä sä meinaat? Oh my god, ei, Tuure, nyt lopeta, toi on liian outoa, pilaat meidän ystävyyden. I know I could treat you better. Tuskin. Ei me nyt edes sovittais yhteen. Luulis, et sä tietäisit sen. I'll stop time for you. The second you say you want me to. Joo, en halua. Enkä mä ymmärrä nyt yhtään. Voiko sä lopettaa puhumasta mulle? And I just wanna give you. Okei, nyt sä vitsailet. Et voi tosissas puhua tolleen, oh my god. Mitä tää on? The loving that you're missing. Joo, kiitti. Mulla on ihan rakkautta tarpeeksi. Baby, just to wake up to you. We'll be everything I need. Ei, lopeta, hyiä. Different, tell me what you wanna do. Haluun, et lopetat olemasta tollanen, et sä voi olla tosissas. En mä ehkä ookaan. Kysymysmerkki. Kysymysmerkki. Haluus kertoa terveisiä mun YouTube-tilaille. Mut rakas, miten niin ei sovittais yhtään? Oh my god, ei vittu, mä vihan sua. Ei luoja, meinasin kuolla. Ihan super iso kiitos, kun jaksoit katsoa tänne asti. Mä todella toivon, että sä tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, niin paina peukku ylös. Ja sovitaanko vaikka silleen, että jos tulee 8000 tykkäystä. 8000 tykkäystä tarkoittaa uutta Lyrics Prank-videoa. Eikä tässä enää mitään. Seuratkaa mua somessa ja tilatkaa kanava. Nähdään ensi kerralla. Moikka!